No meillähän
Mire, mira. Ver. Sí, no está bien. Palo, no, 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 täällä on hyvä niitä pistää. Se onnistuu. Kyllä. Mehän pelaan sit väärällä maalilla. Niin onko se onnistuu? Niin, niin. Smashit täytyy parantaa. Kosteutuksen koulu. Pelataan juniorien peli D-finaali. Ville Kuosmanen, Rasmus Tuohimaa, Minkka Lee, Punku, kenttä kolme. Eli Kuosmanen, Tuohimaa, Lee, Punku, kenttä kolme. Se oli, mä ihmettelin, että smash lyötti paljon kovempaa, mitä... Tää on kärsivällä. Se on Oulas Kankkola. Se lähtee taakse. Se ei varmaan se. No niinpä tietysti. Yks peli on Joo, se on. Tahtoo olla viikon ajan. Isä,
kisaajaa aina vaikka minkälaista pelinä aamulla. Toka erässä oli taas siinä alussa. Niin. No toisaalta hirveän horvoja ainakin teillä viikon mentalit aseissa. Sen takia. Niin, se on vähän joka olla joo niin sitä. Se on kierros. Niin. Liiga NR-tasolla ja liiga. Katajan areena, miehet 2, 5. Pesa Kuusilali, Juha Heikkinen, kenttä 1. Kuusilali, Heikkinen, kenttä 1. Ja tämä lähtee pikkusen ennakkoon, koska aiempista peleistä. Aiempia pelejä ei pystytä laittamaan vielä käyntiin pelaajan pelaamassa Prosperoksen koulua. Näitä meidän vastuksia vastaan. Ja meidän aliarikuusilta. Miten näillä kävi? Ne taas hävii. Kenellä? Näin. Ollilla ja hävii. Thank you.
Oliko se Pekka Kaunas ja Pekka Rautio tällä rajalla? Ja Ruotsalainen Juha Sorakka, Johanna Lohi.